Finproma Oy tuottaa kiinteistöjohtamisen palveluita. Toimitaan kahden eri brändin alla. Meillä on kiinteistökaamupalvelut ja tämän lisäksi meillä on seurispalvelut. Ja seurispalveluissa tehdään seurakunnille suunnattua kiinteistöjohtamista. Kiinteistökaamupalvelut, ne koostuu kolmesta komponentista. On päälliköivää kiinteistökaamua, isännöivää kiinteistökaamua ja sitten on teknistä kiinteistökaamua. Me halutaan, että tilat, jossa ihmiset asuu ja toimii, on terveellisiä, turvallisia ja tarkoituksenmukaisia. Ja näitä asioita me niin sanotusti huolehditaan toiminnassamme. Mun tausta on alun perin rakennustekniikassa. Mä opiskelin diplomi-insinööriksi tuolla Tampereen teknillisellä yliopistolla ja sen jälkeen ollaan lähdetty Aleksin kanssa yrittäjäksi ja päädyttiin opiskelemaan tätä yrittäjän ammattitutkintoa Tredussa. Eli jos Lauri on niin sanotusti tarkka teekkari, niin mä oon sitten se kuiva talousihminen, eli akateeminen opinpolku kauppa- ja hallintotieteistä yrittäjäksi. Ja jos meillä toiminnassa niin sanotusti tekniikka ja talous kulkee käsi kädessä, niin Lauri edustaa tekniikkaa ja meikäläinen sitten taloutta. Miksi me sitten lähdettiin mukaan Tredun oppisopimuskoulutukseen? No ensinnäkin me haluttiin laittaa kädet sinne ihan konkretian saaveen. Ja oikeastaan tämä oli aivan mahtava väylä taklata niin sanottuja katvealueita, joita yritystoimintaan aina liittyy. Joo, meillä oli meidän yritystoiminnan kehittäminen aina lähellä meidän tekemistä ja sydäntä. Ja tässä yrittäjän ammattitutkinnossa ja yrittäjän oppisopimuskoulutuksessa niin oli se hyvä puoli, että sä pääsit tekemään ihan konkreettisia tehtäviä sun omaan yritystoimintaan liittyen. Yrittäjän ammattitutkinnon ja oppisopimuskoulutuksen niin kuin tiimoilta esimerkiksi ollaan päivitetty meidän liiketoimintasuunnitelmaa, me ollaan saatu hiottua meidän fokusta paremmaksi ja toisaalta taas myös tehtyä ihan konkreettisia esimerkiksi markkinointiin liittyviä suunnitelmia ja tietysti myöskin sitä teoreettista taustaa on tullut vanhojen opintojen lisäksi päiviteltyä. Tästä on äärimmäisen hyvä lähteä jatkaan meidän oma yritystoiminnan kehittämistä oppisopimuskoulutuksesta saatujen oppien pohjalta. Se on just näin.